Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Jukka Laaksonen show'n pariin. Meillä on pari, meillä on jännää tänään luvassa. Mä ihan pomo kiinnostaa tosiaan, että mä luulen, että tää alkaa joku toimii varikalluttaa juttu. Ja vieläkin Japanin pojilla on mun puhelinnumero, että jos kiinnostaa, niin pappa on valmis. Pitäis kuule täällä tää talomaalla tai ja sitten vesihanaa vuosi ja jää putkit. My baby surround and around. Scooky down and let's have a good. Ja mun baby, my coco is down. Me Akin kanssa kaikenlaista puuhastellaan. Me ollaan vähän niinku tämän ajan Batmani ja Robini. Mä sanon, että nälkäisenä ei saa mennä. Ruokakauppa tulee ostettua, siinä on ihan liikaa kaikki. Ei edes missä ole mitään. Näillä reippailla sanoilla toivotan teille kaikille oikein hyvää jatkoa. Kaikki muut menee aina junalla ja niin mä menen Mersuun, niin mua hävettää se ihan äärettömästi. Jetroini, no niin. Anteeksi vaan muu, mitä myöhäs ole. Tämä tarina ole. Melkein tosi. Tällainen show tällä kertaa. Oikein hyvää jatkoa kaikille. Moi moi.